Moikka moi, Veemo tässä. Haluan näyttää tänään yhden pikkuparannuksen Teamsiin, joka on ainakin helpottanut omaa elämääni reilusti. Nimittäin tiesitkö, että sinun ei enää tarvitse ihmetellä, onko videosi peilattu vai ei? Teamshän ei näytä videotasi peilattuna muutenkaan, mutta tähän asti, jos olet avannut Teams-palaverin, itsellesi se on näyttänyt videon peilattuna, mikä on voinut olla todella häiritsevää, jos olet yrittänyt näyttää jotain, missä suunnilla on merkitystä, koska kun näytät vasemmalle, peilikuvasi näyttääkin väärään suuntaan, niin sitten se näyttää kummalliselta, tai yrität näyttää vaikka jonkun lapun, joka sitten näkyy sinulle peilikuvana. Yleisölle nämä ovat siis näkyneet tähänkin asti oikeinpäin, mutta se on voinut olla hyvin häiritsevää. Nyt saat tämän peilauksen viimein pois. Katsotaan kikka videolta. Mutta ennen kuin asiaan mennään, muista käydä tilaamassa kanavani, tällä tavalla saat uusia vinkkejä joka päivä omaan syötteeseesi ja löydät sillä tavalla uusia digitaitoja. Kannattaa myös käydä tykkäämässä tästä videosta, sillä tavalla voit auttaa kanavaani huomattavasti kasvamaan ja tietysti muutkin näkevät näitä videoita sitten. Mutta sitten asiaan. Tässä olen Teams-kokouksessa ja näen itseni peilikuvana. Haluan muuttaa tämän. Tämä on itse asiassa erittäin helppoa. Komennan täältä ylhäältä More eli 3 pistettä. Otan sitten Device Settings eli laiteasetukset. Laiteasetuksista aivan pohjalta löytyy Mirror My Video, jonka käännän nyt pois päällä. Ja tämän jälkeen en enää ole peilattuna. Näyn samoin päin itselleni, kuin näkyisin kaikille muillekin. Tällä ei ole vaikutusta siihen, miten näyn muille, ainoastaan siihen, miten minä näyn itselleni. Kas näin. Simppeli kikka, mutta sitäkin hyödyllisempi. Ainakin itseäni tämä helpottaa paljon hahmottamaan, mitä minä todella näytän Teamsissa, kun en näy peilikuvana, vaan näyn samanlaisena kuin mitä yleisökin minut näkee. Me voimme kiittää ja kuittaa.